Tadam, Rahapodin jakso 299. 299? Mieti. Sehän pyöristyy kohta 300. Joo. Ja mikä meillä on tänään aiheena? No mikäs muu kuin? Saksan suosituin yhtiö suomalaisille. Joo. Eli tänään puhutaan Case Fortum Uniper osa 3, Uniperin kansallistaminen. Tämä on sellainen saaga, joka just keeps on giving. Tekisi mieli haudata tämä, että hei, älkää kertoko enää yhtään enempää. Joo. Mutta me tiedetään joka tapauksessa, tämä on kaikkien huulilla. Se on meidän huulilla, kansakunnan huulilla. Siis eihän suomalaiset enää tiedä, että Saksasta esimerkiksi tulee firma kuin vaikka Adidas, Mersu, Bemari, tämän tyyppisiä. Ei, Uniper, ne haluaa lisää Uniperia. Ja siis Uniperia on käsitelty jaksoissa 294 ja 297, jossa meillä oli tässä jälkimmäisessä Sami Miettinenkin vieraana, mutta tosiaan joku ehkä kysyy, että miksi me jaksetaan jauhaa tästä asiasta, niin tämä nyt on ehkä sellainen gigalomaaninen niin kuin historian tapahtuma in the making, että kyllä tästä pitää puhua. Tästä tullaan varmasti kirjoittamaan Suomelle ei niin mairittelevia kirjoja 20 eri kielellä käännettynä siitä, että miten tällainen yrityskauppa voi mennä niin sanotusti mönkään. Meinaat, että toisella puolella maapalloakin ihmetellään, että hei, ne ei mitään Suomesta tiedä muuta kuin tämän Fortum Uniper-keissin. Siitä tulee vähän niin kuin se Electroluxin mainoslausesta tällainen legenda silloin, kun Electrolux lanseerasi isosti uuden mainossloganinsa jenkkilään, että nothing sucks like Electrolux. Pitäisikö meidän kuitenkin tehdä nopea recap tästä historiasta, että semmoinenkin kuulija, joka jostain syystä ei välttämättä ole ihan perillä, mitä Uniperissa tapahtuu, niin pääsisi pikavauhtia kiihdytettyä sinne tietoisuuden tasolle, missä me voidaan käsitellä sitä kansallistamista. Joo, mutta ihan alusta niin lähdetään, niin Fortum myi sähköjakeluverkot Suomessa sen takia, että se oli matalalakatteista bisnestä, ja ne rahat haluttiin sijoittaa johonkin niin kuin yhtä lailla tällaiseen niin kuin kohtalaiseen turvalliseen bisnekseen kuin energiaan, mutta paremmilla katteilla. Tästä tämä kaikki lähti. Tämä perusajatus on ihan ok. Siinä ei niin kuin logiikassa ole hirveästi mitään virheitä. Se, että sitten tämä verkkobisnes, jonka nimeksi tuli Caruna, niin alkoi sitten nostaa hintoja, niin sehän liittyi tavallaan siihen, että myöskin Carunalle on laitettu vissiin vaateet siitä, että rakentaa niin kuin maan alle ja veden alle niin kuin kaapeleita ja uusitaan tätä verkostoa. Vähän niin kuin huoltovarmuusjuttu, että jos ne sähköt katkee, niin maakaapeli katkee 100 kertaa helpommin kuin se, että olisi ilmakaapeli ja puut kaatuu se päälle ja katkaisee linjat. Ja sit kun niin, tai siis toisinpäin, eli maakaapeli kestää kaatuvia puita paremmin kuin ne ilmakaapelit. Aivan oikein. Hyvät Ja sinänsä, kyllä siinäkin diilissä oli ihan, kaikki virkamiehetkin ymmärsivät, että joo, että tämä tarkoittaa totta kai sitä, että nyt hinnat lähtee vähän nousuun tästä, ja niinhän se on, ja Suomen osalta, niin kyllä nämä hinnannostot on jossain virkahuoneistossa siunattu, että ei sen puoleen, että kyllä näin, mutta että silloin kun tätä veivausta lähdettiin tekemään, niin olisi ehkä ollut fiksua yrittää, näin jälkiviisana tietenkin, vähän manageerata sitä mainehaittaa, mitä syntyy, kun Caruna sitten lähtee ruuvaa sitä jakeluverkoston jakelemisen sähkön jakeluhintaa niin kuin ylöspäin. Ehkä se oli fiksu tapa yrittää häivyttää Fortumin nimi siitä kallistuvasta sähkön siirtobisneksestä, mikä oli monet vuodet se asia, mistä puhuttiin, että sähköhinta. Koska se oli jopa kalliimpaa kuin se oikeasti se myyntihinta, mitä sähköistä pörssissä maksetaan, niin ollaan se hyvä poliisi, ei se paha poliisi, joka tekee niitä hinnannostoja. Mutta se oli se niin kuin ensimmäinen lähtölaukaus täällä. Joo, ja sitä uusi omistaja totta kai minimoi verot ja maksimoi tulot. Tämän diilin omistusohjaajana oli ministerit Haavisto ja Vapaavuori Temmistä. Ja nyt sitten piti näille miljardeille keksiä sitä kannattavampaa kohdetta. Ja vuosikaudet siinä pähkältiin, mikä se voisi olla. Mikä ihme nyt on, kun meidän strategia on tämä,
ja pitää strategian mukaisia juttuja tehdä, että mikä se meidän strategia on ja mitä me ostetaan ja mitä me rakennetaan itse ja mitä me tehdään. Joo. Ja sitten se valikoituu joka ei ihan ollut strategian mukainen. 2017 vuonna varmaan silloinen Fortumin toimitusjohtaja Lundmark löysi hemmetin hyvän kohteen lähinnä Saksasta. Joo, Uniper-niminen, omistaja ei halunnut myydä. Se oli just listannut sen pörssiin, tämän Uniperin, vuotta aikaisemmin. Omisti edelleen 47% steikin ja Fortum havitteli sitä 47% steikkiä E.ONilta. E.ON ei halunnut myydä Fortumille. Uniperilaiset vihas Fortumia. Se oli kohtalaisen niin kuin vihamielinen ympäristö mennä nyt sitä koko kuviota ostamaan. Bloomberg sitten vuosi tämän tiedon tästä diilistä ja näin ollen niin Rauramon suulla niin sellainen due diligence, eli sellainen vaihe, missä laitetaan kaikki mahdolliset tiedot Uniperista tai ostokohteesta tällaiseen datahuoneeseen, että sieltä voi penkoa niin kuin kaikki mahdolliset niin kuin miinat ja niin kuin ongelmat esille, niin se vaihe jätettiin niin kuin väliin, koska joku oli vuotanut tämän homman nyt sitten medialle. Ja Neuvottelutaktiikkaa. Ehkä joku sen halusi Fortumille myydä, tai Fortum halusi sen ostaa ja vuosi sen itse tai mitä ikinä, mutta joka tapauksessa näin kävi, ja sinänsä ei ole täysin unheard of, että joskus jätetään se DD väliin, due diligence väliin, mutta näin jälkikäteen se aiheuttaa vähän parranpärinää. Toisaalta nämä ongelmat ei liittynyt nyt siihen, mikä olisi mitenkään ilmestynyt siinä due diligenceissa, mutta siis sanotaan näin, että se ehkä isoin kysymysmerkki, mikä silloinkin vuonna 2017 tällaisen energia-analyytikoiden keskuudessa niin kuin heräsi mieleen, niin oli se, että Fortumin strategia uusiutuva energia, oli se sitten tuulivoimaa, ydinvoimaa, mitä ikinä, siis tällainen niin kuin, että tulevaisuutta päin, ja Uniper oli se firma, mihin E.ON oli dumpannut kaiken fossiilisen roinan. 180 astetta täyskäännös toiseen suuntaan. Joo, eli Uniper oli, että siis E.ON oli nimenomaan laittanut tähän Uniperin kaikki hiilivoimalat, kaasuvoimalat ja näin, ja sitten siellä on jo myös jotain osuuksia niin kuin jostain vesivoimaloista ja ydinvoimaloista, mutta siis niin kuin 80% Uniperin energiantuotannosta on pelkkää niin kuin fossiilista. Siellä oli yksi kirsikka siellä kakun päällä, ja sitä kirsikkaa se Fortum havitteli. En tiedä, mä en nyt saa tästä oikein koppia, se voi olla mun vika, mutta saatko sä nyt ihan koppia siitä, että jos sun firman niin kuin strategiana on niin kuin uusiutuva ja tällainen, niin miksi sä menet ostaa tällaisen hiilikasavoimalan itsellesi? Ja tässä on se avainsana on se strategia. Eli meidän kuulijat, jotka sijoittajakin hyvin tietää, että firmalla pitää olla joku strategia. Muutenhan ne höntyilee joka suuntaan. Ja isolla firmalla on myös strategia. Siellä on jopa semmoinen strategiaosasto. Siellä on niin kuin satoja henkilöitä työstämässä sitä strategiaa. Istumassa pöydän ääressä ja työstää strategiaa koko ajan. Ja sitten katsotaan, että mitä me tehdään niin kuin tällä strategialla. Että joko se strategia on se, että sä ostat tai itse rakennat tai just semmoinen strategian mukaisia asioita ja luovut niistä, mitkä ei kuulu strategiaan. Tai jätät ne niinku vähän taka-alalle, että sä painotat niitä strategian painopisteitä. Tai toinen vaihtoehto tässä tapauksessa, että jos ei se nyt ihan osunut tämä strategia, mutta jos oli helvetin halpa, niin sit sä pystyt sen muuttamaan strategian mukaiseksi. Tai sit sä päivität koko strategian. Sekin on tietty strategia, päivittää strategia. Sekin on yksi vaihtoehto. Joku strategia tässä pitäisi olla, ja kukaan ei tiedä ne jälkikäteen, että mikä hemmetin strategia siinä oli, että miksi mentiin Saksaan, miksi mentiin hankkimaan se vihamielinen Uniper, ja miksi vihamieliseltä myyjältä. Ja minkä takia sitä ei yritetty muuttaa Fortumin strategian mukaiseksi ostokseksi tai myydä jotain pois siinä, ei siellä mitään tapahtunut. Siis laitetaan asiat perspektiiviin. Yksi Uniperin kivihiilivoimala saa päästää ilmoille yhtä paljon CO2 kuin koko Suomi yhden vuoden aikana. Et se oli aikamoinen niin kuin, siis strategiamuutos, jos haluttiin niin kuin uusiutuvaa, vihreätä tulevaisuutta ja sitten ostetaan tämä. Okei, no mutta siis ainoa niin kuin logiikka, mikä siitä sitten syntyy, tai siis niin kuin tavallaan perustelu, jos vähän sitä miettii, että okei, ehkä ne halusi uudistaa sitä. No mä en tiedä sitten millä tavalla sä uudistat firma, joka
niin kuin käyttää niin kuin fossiiliseen energiantuotantoon, niin kuin 80% siitä energiasta, mitä se tuottaa, niin tulee fossiilisesta. Että ihan niin kuin näitä hiilikasovoimaloita niin kuin pystyy ydinvoimalaksi kääntämään niin kuin ainakaan ihan heti. Mutta se oli ilmeistä, että jotain sille Uniperille oli tarkoitus tehdä. Ja heti oli Uniperin johdosta lähtien, Uniperin ammattiyhdistysliikkeet, kaikki oli niin kuin tätä Fortumin kauppaa vastaan. Ne osti jopa mainostilaa niin kuin, suomalaisesta perinteisestä mediasta, että älkää nyt hyvät ihmiset, suostuko tällaiseen. Ja silti niin tähän sitten mentiin ja ilmeisesti hosuttiin se kauppa vähän läpi sen takia, että se vuodettiin mediaan. Mutta siis siinä kohtaan, kun se oli vuodettu se juttu, niin olisi myös sen sijaan, että olisi mennyt all in, niin olisi voinut todeta, että okei, tämä oli tässä. Niin ei kukaan sano, että sä voit neuvotella mistä vaan ja kuitenkin siellä tehdään se sitten lopulta päätös, kun kaikki on pöydällä, että ollaanko me mukana vai eikö. Mitähän ei välttämättä siinä vaiheessa ollut allekirjoitettu. Voi olla, että jotain letter of intendi, että päästään vähän tutkimaan tarkemmin, mutta joka tapauksessa niin siinä vaiheessa olisi voinut vetää liinat kiinni, päättää, että ei ole meidän juttu. Ja sitten kun tätä on kaiveltu jälkikäteen silloin 2017 vuoden, mitä oli tapahtunut? Eli pääministeri oli Sipilä, hän ei ole kommentoinut tätä, että miten häntä informoitiin tästä yhdestä Suomen taloushistorian suurimmista kaupoista, mikä oli valtion yhtiössä tulilla. Kuulemma Lintilä, joka oli siinä vaiheessa elinkeinoministeri, kuuli tästä kaupasta ehkä vartti ennen kuin sieltä oltiin jo tiedotustilaisuutta tekemässä, eli siinä vaiheessa oltiin jo käytännössä varmaan allekirjoitettu paperit ja kaikki, että Fortum ostaa tämän melkein 50% steikin Uniperista. Sitten oli kommentti täältä, kuka oli valtion omistajaohjauksesta vastasi, Eero Heliövaara. Ei ole häntä informoitu tästä kaupasta ollenkaan, eikä hän juurikaan nyt edes kommentoi tässä. Eikö hän ei kommentoi? Niin, hän ei kommentoinut. Eli käytännössä... Ja mitään paperitietoa tai mitään kirjallista tästä koko touhusta ei löydy niin kuin, julkisvallan puolelta. Tässä on tehty tietopyyntö niin kuin lavealla tavalla, että hei, kaikki mikä niin kuin liittyy tähän, että niin kuin tavallaan omistusohjaajaministeriöstä lähtien, että olisi saanut jonkun tiedon, että olisi sovittu tai kirjoitettu maili, että okei, go, niin kuin, että osta tai mitään tällaista. Mitään ei löydy, siis ei minkään näköistä kirjallista dokumenttia. Et kansalaiset, näin tätä meidän kruunun jalokiviä hoidetaan täällä. No se on ainakin merkki siitä, että tuli jotenkin hirveän kiire jossain vaiheessa. Ja sitten voi, niin kuin me ollaan edellisessä jaksossa niin kuin nostettu ilmoille, niin olikohan se niin, että se kiire haluttiin synnyttää, jotta tässä potentiaalisessa diilissä käy tällä tavalla, kun siinä sitten käy. En tiedä. Nyt me sitten vähän pikakelataan eteenpäin. Eli nyt oli ostettu se ensimmäinen steikki, sitten sitä steikkiä kasvatettiin, kunnes me ollaan oikeastaan... Niin, kasvatettiin, koska se oli pörssiyhtiö, niin laitettiin 22 € bidi ekaksi niin näkyville, että hei, tähän hintaan me ostetaan. Ja sitten sitä alkoi tulee sisään, jengi alkoi myymään sitä pikkuhiljaa. Et se alun perin siitä jostain 3-4 miljardista sitten se operaatiossa rahapalo 7-8 miljardia, sitten me oltiin siinä pikkusen vaiheessa 80% Uniperin omistuksessa. Loput oli kuitenkin vielä sitten muilla omistajilla ja se Uniper oli pörssissä. Se, mikä kuvaa tätä jaksoa tuosta hetkestä tähän päivään, niin koko ajan niin kun Fortum on ollut vähän niin kuin niin kuin Uniperin työntekijöiden, Uniperin johdon, niin kuin Saksan valtion hampaissa. Että ja Fortum ja Suomi on ollut vähän sellainen nöyristelevän äänen, että hei, että me halutaan jeesata teitä, me halutaan olla strateginen partneri, me halutaan, että teillä menee mahdollisimman kivaa ja on hyvää ja näin poispäin. Mutta että onhan se aikamoinen niin kuin haaste selittää jollekin niin kuin, uskottavasti, että joo, että ei me tehdä noille hiilikasavoimaloille yhtään mitään, vaikka se ei ollenkaan istu meidän strategiaan. Että ottakaa ihan iisisti vaan, että ei tässä mitään hätää, it's all is fine. Niin kuin, ja eihän ne tietenkään siinä hommassa nyt siitä onnistunut. Mutta sehän oli ihan bullshittia koko homma. Totta kai oli tekemässä, eihän Fortum halunnut sitä nykymuotoista Uniperia ostaa. Siellä oli se takaraivossa se idea siitä transformaatiosta.
Että kyllähän se nyt piti koko strategia heittää roskikseen tai muuttaa siitä Uniperista Fortumin näköinen. Eli voi olla, että ne ei halunnut tehdä neille hiilikaasulle, kun ne halusi myydä ne jollekin muulle ja pitää vaan ne hyvät osat. Tai sitten ne halusi tässä niin kuin vihreän siirtymän aikoina niin tavallaan ostaa hirveän ison kasan niin kuin fossiilista liiketointa, joka on pakko ajaa alas, koska niin kuin regulaattori ja sitten myydä niin kuin sitä omaa energiaa, puhdasta energiaa samoihin niin kuin putkiin ja piuhoihin. Pitää ne asiakkaat joku niin, tämän tyyppi. kato, kun ne periaatteessa osti niin kuin tavallaan sen asiakasverkoston, joka oli valtava. Ne osti markkinat. Ehkä, mutta eihän se jälkikäteenkään, kun nämä analyytikot on näitä kommentoineet näitä kauppoja, niin en ole tajunnut mitään logiikkaa tässä hommassa. Niin, mutta siis toi nyt on ainoa, mikä siis tulee mieleen, että okei, että sulla on niin kuin aivan jäätävä määrä asiakaskuntaa, jonka energian tarvetta sä niin kuin, hoidat sillä, että sä fossiilisella voimaloilla tuotat heille energiaa ja sitten ei tarvitse itse olla se bad guy siinä vaiheessa, kun regulaattorit sanoo ja päästökustannus nousee ja muut, että niin, että joo, nyt tämä on vaan pakko alkaa ajaa alas ja aletaan niin kuin myymään sitä omaa puhdasta energiaa niihin samoihin tuutteihin. Tuossa olisi ehkä nyt jonkun asteiden oivallus siitä, että mistä tässä on kyse. Ja se selittäisi myös sen, että minkä ihmeen takia näihin toimenpiteeseen ei ole ryhtynyt, että niin kuin ulkopuolisin silmin niin kuin puhutaan tästä the optics, että miltä se näyttää. Niin sehän näyttää siltä, että Fortumin Suomen valtio on kitissy siellä, että joo, älkää nyt olkaa vihaisia meille, kun me ostettiin teidän firmaa. Ja me luvataan, että kaikilla on ihan yhtä kivaa ja olette kaikki tosi onnellisia tästä hamaan tulevaisuuteen. Ja tavallaan, että se on niin kuin hampaatonta se niin kuin muuttaminen. Että siellä ei aleta niin kuin tekemään mitään. Mutta ehkä ne vaan odotti sitä, että 10 vuoden jaksossa niin tästä tulee hyvä juttu. Päästökauppa vie ne päästöjen hinnat niin taivaisiin, että niillä että sanoo, että ei, kato, eihän tämä kannata meille enää. Ja näin ollen pitää feidata se out ja tuoda jotain uusiutuvaa sisään. Mutta onko suomalaisen valtioyhtiön core-kompetenssi mennä toiseen valtioon tekemään näitä muutoksia, ajamaan niistä hiilivoimaa alas, tekemään näitä vaikeita henkilöstökysymyksiä työntekijöille, muutoksia ja kaikkea tämän tyyppistä. Et mitä järkeä? Et se pitää olla niinku, se firmalla olla jollain tavalla se firman geeneissä, että se osaa tehdä tämän tyyppisiä juttuja. Fortumilla ei ole mitään trackia tämän tyyppisestä transformaatiosta. Ei, mutta siis mieti, että jos sä olisit niin kuin tällä vihreällä siirtymällä myynyt Suomen valtiolle sitä, että nyt tarvitsee rakentaa 5 ydinvoimalaa, että me saadaan myytyä sähköä tuonne Saksaan. Otetaan se niin kuin Venäjän paikka tässä, kun ne myy fossiilista, niin me myydään puhdasta ja nyt kun me omistetaan tuo jakeluverkosto, niin näillä mennään. Mutta tästä kun ei kukaan halua sanoa yhtään mitään, kyllähän siis tämä on täysin arvailun varassa ja totta kai me ollaan todennäköisesti jossain asteessa pielessä tässä, mutta kun ei muutakaan ole, kun kukaan ei kommentoi, niin näillä mennään. Ehkä jokainen stakeholderi haluaa jossain vaiheessa kirjoittaa oman Fortum-kirjansa ja tehdä siitä bestsellerin. No niitä tullaan sitten kääntelemään monelle kielelle, mutta palataan niin kun tosiaan tähän aikaan. Viime vuosi sitten niin energian hinta lähti nousuun. Ja sehän alkoi olemaan niin kun sellainen ongelma Uniperille sikäli, että ne on niin kun sitoutuneita myymään sitä energiaa tiettyyn hintaan, kiinteiseen hintaan, kaikille asiakkaille, sille porukalle, mikä oli se arvokas. Niin kun, sä puhut nyt kaasusta vai? Niin, kaasusta. Joo. Sori. Ja kaasun hinta lähti nousee. Se tarkoitti sitä, että kun ne osti sitä markkinoilta venäläisiltä, niin ne joutui maksaa yhä enemmän ja enemmän siitä kaasusta, mutta ne ei voinut vierittää sitä hintaa asiakkaiden niskaan. Ja näin ollen niin kuin viime syksystä lähtien niin tiedettiin, että että nyt tämä homma näyttäisi menevän vähän huonoon suuntaan. Että kaasubisnes ei nyt oikein rokkaa. Ei. Ja tämä ei ole ainakaan kannattavaa. Ja jos tämä kehitys kehittyy tähän suuntaan, niin kuin sen ymmärtää itsekin, että jos sä myyt jotain 10 ja sen hinta on 100, niin sä alat vuottaa niin kuin synnyttää tappiota ihan jäätäviä määriä. Ja vaikka se olisi sillä tavalla, että alkuhan varmaan näytti, että okei, kaasua saadaan, mutta lähinnä sitten sinne käyttöpääoma sitoutuu näihin johdannaisiin sun muihin älyttömästi. Niin, koska siinä on, kun sä oot luvannut myydä sitä tavaraa 10,
puhutaan nyt tästä johdannaispörssistä. Sä oot niin kuin myynyt, niin kuin, sulla on niin kuin sellainen tilanne, että sä oot luvannut myydä sitä 10. Niin jos se hinta alkaa nousee, niin se tarkoittaa sitä, että sulle syntyy niin kuin periaatteessa niin kuin tappiota, tai riskiä siitä, joka on ostanut sen vastapuoli niin kuin johdannaisen, että mä saan ostaa sulta nyt, mikä mä ostan sulta 10. Anna vaan. Ja mä maksan sulle 10 sitä tavaraa. Mutta nyt sitten, jos markkinat menee niin, että se mitä sä myyt mulle 10, niin se hinta on 100, niin sitten sä alat olemaan lirissä. Ja sitten mä alan huolissa, että pystyt sä niin kuin oikeasti turvaamaan sen mun johdannaisposition tässä näin. Kun sä menet kohta konkkaa. Niin näin ollen sä joudut laittaa fyrkkaa sinne niin kuin, vakuustilille, että mä tiedän, että sä pystyt kunnioittamaan sitä johdannaissopparia, minkä sä oot mulle myynyt. Ja tässä varmaan tulee se, että silloin loppuvuonna, kun tämä kaasubisnes oli jo ihan kuralla, että ne hanat oli varmaan jo pikkusen pienemmällä liekillä, että sitä kaasua ei tullut samalla tavalla ja nämä johdannaisten vakuusvaatimukset lähti älyttömään syöksyyn tai siis nousuun, niin siinä vaiheessa tehtiin se tilannearvio, että hei, me ollaan nyt pääomistaja täällä, me ollaan laitettu 7-8 miljardia tähän Uniperin kiinni, me voidaan hyvin antaa tästä toiset 8 miljardia emoyhtiön tämmöistä lainaa ja takauksia, jotta tämä kaasubisnes selvii siellä. Joo, ja tämä johdannaispuoli on niin kuin ok. Ja siinähän niin kuin on kyse siitä, että sitten kun sä oot myynyt ne niiden johdannaissopimuksen mukaiset energiat, kaasun ja muut, niin silloinhan kun sä oot kunnioittanut sitä sopimusta ja se erääntyy, niin sittenhän sun ei tarvitse olla sitä vakuutta enää. Niin se vapautuu sulla. Se vapautuu sulle ja sä saat ne rahat periaatteessa takaisin. Mutta periaatteessa jos tämä koko operaatio siitä, että Uniper ostettiin silloin, sen dokumentaatio oli vähän heikossa hapessa. Niin millainen dokumentaatio tästä 8 miljardista, mikä nyt tarvitaan vaan vähän niin kuin vakuuksiin ja takauksiin, että hommaa hanskassa ja me saadaan se takaisin. Ja yleensä jos jotain rahaa jonnekin laitetaan, niin siinä olisi kiva saada vähän tuottoakin. Ei pelkästään se, että sä saat sen omasta takaisin, vaan että kun siinä on aina pikku riski mukana, että sitten vähän riski lisää sitten takaisin, niin onko tämmöistä tilannearviota tehty tässä? No en mä tiedä, mutta kyllähän se aika leväperäiseltä vaikuttaa, kun koko Fortumin markkina siinä vaiheessa, kun se osti Uniperin, oli 15 miljardia. Sitten maksettiin siitä Uniperistä sen vajaa 8 kaikkineensa. Päästiin johonkin 80% omistukseen. Ja sitten vaan tuosta noin, niin hei, tämä on tällaista vakuusrahaa. Tarvitaan, se on niinku vaan tällaista niinku vakuusteknistä hommaa, ei mitään väliä. 8 miljardia lisää joko. Kyllä mun mielestä oikeasti olisi ihan kohtuullista, että jos sä oot jumalation maksanut jostain hemmetin isosta niin kuin energiafirmasta sen jonkun hinnan, ja sitten se vaatii 120% lisää fyrkkaa siihen, että se pysyy niin kuin kasassa, niin silloin, niin kuin, jos silloin ei kellot soi missään, niin kuin, sitten on pakko olla kuuro. Ja tästäkin keisistä, tästä 8 miljardista konsultoitiin Marinia, Tuppuraista ja sitten tätä omistajaohjausyksikköä, niin onko tästä mitään dokumentaatiota? Kukaan ei ole tullut kertomaan, että miten hyvänä kautta pakollisena asiana tämä myytiin heille, jotta saatiin heidän siunaus, että 8 miljardia voidaan lähettää sinne Saksaan. Joo. Ja tässä kohtaa, niin jos tässä nyt on harjoiteltu vuodesta 2017 saksalaista vihamielisyyttä, siis muistakaa nyt, että E.ON ei halunnut myydä Fortumille, uniperilaiset ihan niin kuin talkkarista lähtien niin kuin vihas Fortumia, ja sitten tulee tällainen niin kuin perälautavuotomallia 8 miljardia, niin kyllähän sun niin kuin myöskin pitäisi ymmärtää, että sä et ole, niin kuin vaikka siis jengi totta kai sivistyneesti lyö puukon sun selkään niin kuin jossain hienossa puupaneloidussa neukkarissa, niin kyllä sun täytyy ymmärtää, että sä on niin kuin hostiilisessa ympäristössä ja vihamielisessä ympäristössä, vihamielisten osapuolten kanssa tekemisissä, niin kyllä sun täytyy olla joku siellä, joku sellainen maailmanlopun näkijä, joka vaan synkistelee päivät pitkät kellarissa, ottaa se sinne mukaan siihen neukkariin, joka näkee niin kuin peikkoja joka puolella sanomaan, että hei, että jos te laitatte yhtään lisää fyrkkaa tonne, niin vaikka siis toihan on nyt tällainen niin kuin vakuustekninen juttu, niin sehän voi olla, että me ei pystytä tuottaa sitä energiaa, mitä me tuossa sopparissa on sanottu, ja näin ollen ne fyrkat, ne vakuudet palaa poroksi.
Ja nythän ne vakuudet annettiin niin kuin Uniperille, jolloin jos Fortumilla on ollut se oman sanomansa mukainen ajatus siitä, että sieltä Uniperistä revitään niin kuin nämä vesivoimalla ja ydinvoimalla osuusomistukset pois Fortumille, niin olisikohan se ollut sellainen niin kuin ensimmäinen luonnollinen paikka sanoa, että hei, mitään fyrkkaa ei tule, jos me ei saada vakuuksia sille, että nämä johdannaispositioiden vakuudet palaa. Eli siis ihan vaan sanoa... Niin, pantataan ne liiketoiminnat, ne omistukset siitä, että ne tulee automaattisesti, jos ei niitä rahoja ja takauksia kulu takaisin. Joo, ja kirjoittaa sen sopparin valmiiksi, että Fortum ostaa ne eurolla ja sillä hyvä siinä tapauksessa, jos näin käy. Se olisi ollut sellainen yksi, että se pointti on se, että tammikuussa miksei kellot soineet, ja sitten vaikka ne ei soinut, niin miksei sitten vaadittu Uniperilta vakuuksia, sellaisia vakuuksia, jotka oli ne asiat, joita sä alun perinkin halusit sieltä, ainakin julkisesti olet sanonut, että sä haluat Uniperistä, eli ne vesi- ja ydinvoimala-osuudet. Niin vaikka niiden niin kuin markkina-arvo on ollut ehkä niin kuin puolet tai jotain tällaista tästä Uniperin hinnasta, niin edes jotain, kun laitetaan se 8 jardia lisää fyrkkaa sinne. Niin. Mm. Kyllä. Ollaan samaa mieltä. Joo. No mutta jottei tämä mene pelkästään historiakertaukseksi, niin tämä oli se tilanne tammikuussa ja sitten siitä pikakelattiin sinne alkukesään, kesäkuu, heinäkuu oli. Ja siinä välissä vielä keväällä niin olisi ollut, siis eikö niin, jos sulla olisi, niin kuin Fortum on sanonut, intressinä repiä nämä tietyt toiminnat pois siitä Uniperistä, niin siinä vaiheessa, kun Putin päätti hyökätä Ukrainaan ja se tajusi, että oho, se vetikin niin kuin nämä Nord Stream niin kuin, putket kiinni ja se ymmärrät, että okei, nyt tuli sota Eurooppaan, niin voi vitsi, olisitkohan sä voinut vaan järjestää ylimääräisen yhtiökokouksen ja todeta, että force majeure, sorry hei, tämä homma menee ihan läskeksi, nyt on pakko repiä ne niin kuin hyvät liiketoiminnat veksi Uniperista niin, että sinne jää se niin kuin mätäpaise, joka todennäköisesti räjähtää kaikkien silmille, koska kaasua ei enää tule. Ja sitten jos Saksan valtio sanoo, että ei käy, että se on, niin sanoo, totea vaan, että okei, no väitellään tästä niin kuin oikeudessa niin seuraavat 10 vuotta, mutta nyt me tehdään tämä. Nyt me otetaan nämä asiat, mitä me alun perin haluttiin, ainakin ollaan väitetty, että me halutaan sieltä Uniperistä irti. Okei. Se olisi vaan pitänyt tehdä. No totta kai, ja siis siitä helmikuusta tähän siinä oli niin 4 kuukautta aikaa. 4 pitkää kuukautta aikaa, niin se oli kuitenkin strategiassa, että jotain tämmöistä meidän pitää tehdä. Tilanne muuttuu, tilanne pahenee, pitäisi reagoida. Eurooppaan syntyy sota, olisikohan se nyt ollut aika painava argumentti, että sanoa, että hei, sori uniperilaiset, sori kaikki ammattiyhdistysliikkeet, sori kaikki, nyt on tällainen tilanne, force majeure, we are sorry. Okei. Mutta tässä on nyt tehty sopimus. Sitten tätä käytiin, oli Suomen valtio, Saksan valtio, oli Uniper, oli Fortum. Käytiin kesällä neuvotteluita, heinäkuussa tuli sitten tämmöinen neuvottelutulos. Itse asiassa neuvottelu, siis tämä Ruisrock-neuvottelu, siitäkö sä puhut? Tämä on osa tätä neuvottelua. Niin, okei, kyllä. Niin, tässä neuvottelussa tuli tulos ja päätettiin muun muassa tämmöistä, eli tämmöinen muistio on jaettu. Eli tämä ei nyt ole vaan niin kuin meidän keksimään juttua, vaan se, että omistajaohjaus, silloin tämmöiset tiedot tästä. Eli sovittiin tästä kaasukaupasta näille aiheutuille tappioille asetettiin tämä 7 miljardin euron yläraja, eli tämä perälauta, die Heklappe, mistä me puhuttiin Miettisen kanssa. Suomen valtion lisärahoitusta ei tarvita. Siellä oli ne 8 miljardia jo kanissa. Sovittiin vaan, että okei, Saksan valtio tarjoaa tämmöistä hätäapurahoitusta, mikä on taas silloin senioriteetti näihin muihin Uniperin vastuisiin, että okei, ne Suomen valtion vastuut on siellä, mutta niitä katsellaan sitten, kun nämä hätärahoitus on eka maksettu pois. Saksan valtion hätärahoitus on katsottu pois. Joo. Ja sitten Uniperin konkurssi tai kansallistaminen vältetään. Eli kansallistaminen vältetään. Se oli tässä, että oli sovittu, että okei, me tehdään tämä diili pitää, tässä on kaikki katsottu valmiiksi ja ei mitään kansallistamista, eikä konkurssia, okei.
Ja sitten Fortum voi halutessaan säilyttää merkittävän omistusosuuden Uniperissa jatkossakin, eli kun konvertoi sitä 8 miljardia pottiinsa, mitä ne on antanut Uniperille, niin sitä voi konvertoida tämmöisen vaihtovelkakirjan kautta omistusosuudeksi. Et samalla tavalla kun Saksan valtio-osuus nousisi, niin Fortuminkin osuus nousisi siinä samalla. Ja sitten vielä, että vyörytetään tätä kaasulaskua niille saksalaisille kuluttajille ja yrityksille lokakuun alusta. No eihän tästä sopimuksesta ole ehtinyt, kun muste kuivuu, niin tuossa kaikki menee uusiksi. Niin on. Ja siis konkreettisesti mitä tuossa niin kesällä sitten todettiin, niin on se, että annettiin ensinnäkin, niin kuin, oli se 8 miljardin vaade, se saatava, mikä annettiin tammikuussa. Sitten sovittiin Saksan kanssa, että hei, te laitatte lisää fyrkkaa tänne ja teidän laina on tärkeämpi kuin se meidän antama laina. Eli te saatte rahat ulos tästä konkurssipesästä ennen kuin me saadaan. No jos koko firma oli joskus hyvinä aikoina 7 miljardin kokoinen ja Saksa laittaa 7 miljardia lisää fyrkkaa sen 8 miljardin lisäksi, eli siis 15 miljardia niin kuin tällaista hätärahoitusta firmasta, joka vähän aikaa sitten oli 8 miljardin hintainen, niin tämä antaa vähän tällaista skaalaa siitä, että miten hemmetisti tämä niin kuin polttaa rahaa tämä himmeli, koska se ei voi vyöryttää sitä kaasuhintaa sinne asiakkaille. Se on kuin polttouuni, minne pistetään seteleitä. Joo, ja nyt sitten ennen tätä kesän neuvottelua, niin Fortumilla oli niin kuin ylivoimainen äänienemmistö, 80% koko niin kuin kaikista äänistä, eli yli sen 2/3, joka on se kriittinen niin kuin, tiettyjen päätösten osalta. Se olisi voinut päättää vaikka, että se firma alkaa tekemään kuuraketteja, jos se olisi halunnut. Kyllä. Ja sillä oli niin kuin omat rahat, niin kuin, omat velat niin kuin tavallaan niin kuin seniorimpaa, mitä löytyy. Kesäneuvottelun jälkeen niin siellä on 7 miljardin laina, jolla on senioriteetti siihen 8 miljardiin. Ja mitä muuta? Ai niin, annettiin se 2/3 ylittävä äänienemmistö pois Saksalle. Annettiin Saksan valtiolle blokkaava vähemmistö osakeomistus Uniperistä. Nyt se on jumissa, se koko firma on nyt totaalisen jumissa. Nyt se on jumissa, koska siis blokkaava vähemmistöosakas voi haastaa kaikki asiat, mitä se pääomistaja yrittää puskea läpi jossain ylimääräisissä yhtiökokouksissa. Joten niin kun nyt tämä homma ja niin sanottu se aines, joka yleensä puhutaan, osuu siihen tuulettimeen, niin se on niin kuin about just siinä tuulettimessa. Eli se oma saatavan arvo laski, koska annettiin toisille etuoikeus ja sulla ei ole enää sulla ei ole se irronnut ratti kädessä siinä öljytankkerissa, joka porhaltaa Turun saarista. Niin sä oot näennäisesti kapteeni, mutta perämies on nyt roikkuu siinä ruorissa siihen malliin, että se ei mene kuin yhteen suuntaan. Niin. Eli tässä on niin kuin 2 nyrkkeilijää vetänyt niin kuin sitä yhtä suomalaista niin kuin puolustajaa pataan niin kuin vuodesta 2017. Uniper ja Saksan valtio. Ja koko matkaan tämä on ollut niin kuin vihamielinen ympäristö ja sittenkin niin tämän vuoden aikana niin ollaan sinisilmäisesti laitettu lisää fyrkkaa niin kuin huonon perään ja sitten vielä neuvoteltu pois se niin kuin ehdoton päätäntävalta Uniperissa ja huononnettu omien saatavien markkina-arvoa, koska ne maksetaan vasta sen jälkeen, kun Saksa on saanut ne omat rahansa sieltä veke. Mä en tiedä, että vihaako Suomen valtio ja omistajaohjaus tämmöistä hyvää governancea, että oikeasti, että nämä on kuitenkin sijoituksia, nämä pitäisi niinku tuottaa, näissä pitäisi olla jotain järkeä, niin siis miksi ihmeessä tehdään näin? Mutta se ei ollut se tämän päivän pääjuttu. Ei, kun tämä on nyt pääjuttu. Tämä on nyt se historia, meillä on verenpaine aika korkealla tässä vaiheessa, mutta uusin juttu on se, että Saksalle, sille ei riitä se sopimus, mikä just sorvattiin, mikä oli heille helvetin edullinen. Onko se edes allekirjoitettu? No, en mä tiedä, se voi olla joku aiemuistio, joka on nyt tekstiviestillä siunattu, mutta anyhow, sen mukaan me ajateltiin, että tässä mennään, mutta Saksan mielestä ei. Ne haluaa nyt kansallistaa sen koko roskan. Mitä tarkoittaa kansallistaminen? Se tarkoittaa sitä, että valtio lain voimalla päättää, että me otetaan toi firma meidän omistukseen.
Eli ne käy saksalaisessa oikeudessa, ne ottaa se paperi, kiikuttaa sinne Uniperin pääkonttori, kertoo, että sorry, tämä Uniper on haltuun otettu Saksan valtion toimesta. Kyllä. Ja sitten ne maksaa, jos ne jaksaa siitä haltuunotosta jotain. Kai ne maksaa ne 8 miljardin lainat ja takaukset takaisin siinä vaiheessa. Ei ne lainat ja ne takaukset, niin ne jää saatavaksi siihen saksalaisen kansallistamaan firmaan. Ja se, että mitä Saksan valtio on valmis maksamaan Fortumille siitä, että se 5 vuotta sitten osti, tai viimeisen 5 vuoden aikana on ostanut Uniperia 8 miljardilla, niin siitä nyt on ehkä tässä sopimuksessa, joka Ruisrock-sopimuksessa, niin siinä osviittaa siitä, että jos Saksa osti 30% Uniperistä 250 jotain miljoonalla, niin se loppuosuus, mitä Uniper on, niin kun, siis se loppuosuus, mitä Fortumin omistus on Uniperistä, niin sen arvo on ehkä sitten vajaa miljardi. Niin, tämä on puhuttu jopa, että jos se sama valuaatio käytetään, se on 500 miljardia. Mikä? Onko se niinkin vähän? Okay. Niin, siitä osakepääomasta. Mutta niin. nyt ehkä enemmän kiinnostaa se 8 miljardia. Mitä ihmettä sille voi tapahtua? Kyllä siinä nyt, siis jos Saksa sen kansallistaa ja maksaa jotain, niin onhan se kiva, että ne maksaa edes jotain siitä Fortumille siitä osakeomistuksesta. Mutta tosiaan nyt on jo olemassa tällaisia arvostuksia, joita on käytetty mukamas muissa keskusteluiden yhteyksissä, johon voidaan viitata niin, että voidaan naulata se, niin kuin, se summa, mitä Saksan valtio maksaa Fortumille korvaukseksi kansallistamisesta niin pieneksi, että sille ei niin kuin hölkäsen pöläksen merkitystä yhtään niin kuin kenellekään tässä sopassa. Ja sitten ne saatavat, ne jää totta kai siihen Saksan kansallistamaan Uniperiin, mutta nehän on siis vähempiarvoisia, tai siis tulee tässä takaisinmaksujärjestyksessä niin sen Saksan 7 miljardin saatavan jälkeen, joten onhan se nyt aika sajanaara, siis niin kuin se kaikki raha, mitä tuossa niin kuin jää kytemään. Ei sen puoleen. Joku päivä niin Uniper voi taas olla niin kuin arvokas firma ja joku päivä. 50 vuoden kuluttua. Ja ehkä periaatteessa voi joskus maksaa jotain takaisinkin, mutta se ongelma on se, että se vaikuttaa, että se on niin huonossa hapessa, että velkojat joutuvat niin sanotusti leikkaamaan saataviaan firmasta. Ja tämä logiikka on sellainen, että jos velkojat ei leikkaa, niin firma menee nurin. Eli silloin ne ei saa mitään. Ja jos ne taas leikkaa niitä saatavia niin, että voidaan saada joku ulkopuolinen uusi rahoittaja mukaan, niin sitten niiden saatavasta jää edes jotain käteen. Eli siis tyypillisesti näin, että finanssikriisin aikoina, kun oli paljon tällaista ilmassa, niin jonkun yrityksen bondin arvo oli niin kuin 50 senttiä eurosta. Eli siinä niin kuin periaatteessa, kun se meni niin kuin selvitystilaan, niin siellä vaan sovitaan velkojen kesken, että okei, kaikki ottaa yhtä lailla esimerkiksi näin, kaikki ottaa yhtä lailla turpaan, otetaan puolet pois meidän saatavista, niin silloin me saadaan tämä uusi rahoittaja mukaan tänne rahoittamaan tätä firmaa ja sitten me uskon, että se kääntyy voiton puolelle. Nopea laskutoimitus, että jos se periaatteessa Saksan valtio ottaa sen osakepääoman tuolla nimellishintaan vaikka 500 miljardilla koko osakepääoma Fortumilta. Siis sen, mistä Fortumi maksoi sen 7, eli siitä tulee, sanotaan nyt 7 miljardia tulee miinusta siitä, ja sitten nämä 8 miljardia, mitä annettiin tammikuussa, että jos siihen tehdään tämmöinen reipas vaikka 50% leikkaus, mistä me tiedetään, niin kuin, no siinä se olisi 4 miljardia, että se olisi semmoinen 7-8 plus 4, niin ollaan 11-12 miljardia saman tien Fortumin rahaa pitää alaskirjata. Juu. 11-12 miljardia, ihan niin kuin riihikuivaa rahaa, Fortumin sijoituksia. Ja Fortum, me tiedetään tällä hetkellä, silloin oli jo viimeksi kesällä vähän vaikeuksia tämän oman pääoman kanssa. Se oli jo aika enää pikkusen plussalla johtuen siitä, että ne oli joutunut tekemään isoja alaskirjauksia näihin Venäjän omistuksia aikaisemmin. Sitten kaikki raha, mitä tässä on niin kuin annettu ulos ja palannut, ja näitä kirjauksia jos tulee, niin se tarkoittaa, että Fortum tekee tässä loppuvuonna ihan megalokokoisen annin, ihan vaan semmoisen niin kuin pelastusoperaatio täällä Suomessa itselleen, että se pysyy pystyssä, jos nämä kaikki konkretisoituu, mitä nyt on niin kuin pöydällä.
Joo, ja sitten niin kuin taas mittaluvuksi, niin siis se määrä fyrkkaa, mitä Fortum on tunkenut Uniperiin, niin sehän on siis noin 12% Suomen valtion velasta. Nykyään niin puhutaan miljardeistakin niin kuin miljoonina, että eihän se tunnu missään. Ja kuinka monta memoa tästä laadittu tästä näistä 12 miljardista, jotka nyt lähtee kohta savuna ilmaan, niin mitä jää niin kuin dokumentaatiota jälkipolville? Että? Sano se. Ja nyt taas kerran, että kaasun hinta lähti nousuun jo vuosi sitten. Ongelmia tuli tammikuussa, koska tarvittiin lisärahoitusta. Se 8 miljardia, mitä siinä sovittiin, sille ei ole ilmeisesti mitään vakuuksia. Olisi voinut saada ne vakuudet. Ei ole vakuuksia. Vakuuksina siis vesivoimala, ydinvoimala osuudet. Ei saatu. Putin aloitti sodan Euroopassa. Mitäköhän se tekee siinä vaiheessa, kun se työntää kaasua Saksalle? Voisikohan se laittaa ne hanat kiinni? Ei ole hirveän kaukainen ajatus siinä vaiheessa, kun Putin tekee noin järjetöntä, että se aloittaa sodan Saksassa. 2, 3, 4 kuukautta aikaa pystyttää kutsua koolle yhtiökokous ja vaan päättää, että hei sori, tässä nyt on niin paljon niin kuin shaibaa niin kuin tuulettimessa, että meidän on pakko niin kuin alkaa puolustaa tätä meidän asemaa. Me revitään tuolta ne vesivoimala ja ydinvoimala osuudet pois. Kaasubisnes ajetaan alas kokonaan ja sayonara. Se jätetään sinne Uniperiin ja kaikki se ongelmavyyhti jätetään sinne Uniperiin ja sitten pelataan sillä. Mutta ei. Mennään kesään, vedetään Ruisrock neuvottelut, 17 henkeä vastassa, neuvottelut vetää vastapuolella niin kuin, julkislain tohtori, MBA, 30 niin kuin julkaisua tehnyt superammattilainen 16 muun hengen voimilla. Sinne laitetaan poliitikko, jolla ei ole mitään tsargoja ymmärtää, mistä helvetistä tässä on kyse. Sen assari, Saksan suurlähettiläs, sen kissa ja siivooja. Ja sitten todetaan, että joo, oli tosi kiva henkinen keskustelu. No varmasti oli, koska siinä hävittiin Suomen valtion ja Fortumin ehdoton valta Uniperissa, eli annettiin pois, annettiin Saksan valtiolle blokkaava vähemmistöomistus Uniperiin ja annettiin 7 miljardin Saksan sinne tuomittaman lisälainalle senioriteetti niihin omiin vaateisiin nähden. Eli nyt sä oot niin kuin näin. Ja sitten sekään ei riittänyt Saksalle. Mä totesin, että nämä on niin torkia, että hei, me saatiin referenssihinta sillä, että millä me saatiin se 30% Uniperistä tuossa Ruisrock-neuvotteluissa. Se oli jotain 250 risat miljoonaa siitä 30%. Kansallistetaan nyt tämä firma, käytetään viitehintana, maksetaan niin kuin, Fortumille niin kuin siitä jäljellä olevasta 50 jostain prosentista vastaava hinta, eli niin kuin 500 miljardia. Niin vastaneuvottelijoilla on niin siniset silmät ja ne on niin paineessa nyt, että ne hyväksyy minkä tahansa ehdotuksen me ehdotetaan. Ei, mutta siis ei ole, siis nyt saksalaiset voi vaan kertoa suomalaisille ja Fortumille, miten tässä tehdään. Ja jos tässä saadaan ylipäätänsä mitään hyvää ulos, niin se on ihan vaan sitä, että saksalaisten hyvää hyvyyttä. Koska meillä ei ole mitään korttia enää Ruisrock-neuvotteluiden jälkeen käsissämme. Eipä ole, mutta hei, kova peli Berliinissä, niin pakko sanoa, että kovan peliin vastataan kovalla pelillä. Meillä on pakko olla jotain kikkavitosen jäljellä. Tämä ei olisi rahapori, jos me edes yritettäisiin. Ennen sitä niin todetaanko myöskin, että Saksa on sulkenut 6 ydinvoimalat, että ne on, niin kuin, voisiko joku olla vähän sitä mieltä, että ne on niin kuin, vähän ajaa itseään energiakriisiin, mutta mennään eteenpäin. Mutta Suomen nyt ei kannata passiivisesti sivusta katsoa tätä touhua, että jotain pitäisi nyt tehdä. No mielellään ei ole. Et jos sä pystyt taistelemaan näistä 12 miljardista tai mikä se lopullinen summa ikinä onkaan, mitä tässä pelissä on, niin sen aikaan nytten. Jos ei muuta, niin kuin vallataan Saksa. Siis nyt niin kuin tämä on, tässä niin kuin on niin monta ängleä tässä koko sopassa, mutta Saksa on ollut sodassa Suomen kanssa tämän Uniperin tiimoilta niin kuin vuodesta 2017.
Ja tämä koko riita, mikä Suomen ja Saksan välillä on, pelaa täysin Putinin pussiin. Tämä homma on niin monen levelillä niin päin prinkkalaa, että tämä on oikeasti megalomaaninen. Siis ymmärrätkö, tämä on niin iso fuck up. Siis tämä on clusterfuck, niin kuin ne sanotaan telkkarissa. Että tämä räjähtää eri puolilla tämä Uniper-keissi. Niin kuin tämä mahdollisesti räjäyttää Fortumin, tämä Uniper-keissi, jos tämä sytytyslanka palaa ja posahtaa siellä ja meillä ei ole mitään osaa eikä arpaa siinä. Mutta käydään muutama tämmöinen ihan out of the box juttu läpi. Eli, ei ole muitakaan. Niin, että jos nyt joku on sitä mieltä, että nämä on ihan jotain jauhojengin tuotoksia Ruisrockin jatkoilta, niin sori vaan, tässä kaikki järkevät ja uskottavat jutut vietiin jo Ruisrock-neuvotteluissa. Niin. Tässä oli Talouselämä 30/2022. Kerrotaan, että kansallistaminen ei ole mahdollista. Siitä on sovittu mustaa valkoisella. Juu. Jos siitä on mustaa valkoisella, niin tätä kansallistamista ei tule. No niin. Mutta jos se tulee siitä huolimatta, että on mustaa valkoisella, niin sitten tämä ei ole sopimus, missä on mustaa valkoisella. Sitten tämä on joku memo, mistä on sovittu, niin sillä ei mitään lain voimaa. Revitään se. Saksa ei tuu saamaan sitä 30% omistusosuutta. Se, jos ne on laittanut jotain hätälainaa sinne, niin Sori, kävi näin. Koska silloin sä säilytät sen ylivoimaisen äänimäärän ja sitten kyllä, sä alat sutimaan sillä. Sä riitautat tämän homman. Sen jälkeen, se on pakko tehdä. Niin, se on pakko riitauttaa tämä Ruisrock-sopimus ihan täysin, koska silloin sä oot edelleen ylivoimainen enemmistöomistaja ja sä voit tehdä sitoa rusetin koko Uniperin ympäri ja sua huvittaa. Kyllä, Suomi on vuosikauden kerännyt sitä luottamuspääomaa, niin käytetään se kaikki kertaheitolla tämä yhteen keissi. Sitten on tämä toinen vaihtoehto, konkurssihakemus. Saksa ei halua sitä, koska sitten laukenee pitkäaikaiset kaasusopimukset Venäjän kanssa, jos se viedään konkurssiin. Niin sano, että jos Saksa lähtee kansallistaa, niin me failataan se Uniper konkkaan. Siis nyt se pitää oikeasti, että meillä ei ole mitään hävittävää tässä. Missä tahansa muussa skenaariossa me tullaan ulos paremmalla neuvotteluasemalla, paremmalla lopputuloksella kuin siinä, että tämä kansallistetaan. Joo, eli nyt on se hetki, jolloin ei kannata lukea sääntöjä ja juttuja viimeistä pilkkua myöten omien etujen vastaisesti, vaan nyt on se, että nyt sä vedät mutkat suoraksi ja ryhdyt taistelemaan ja tiedät, että tästä tulee 10 vuoden oikeuskäynti tästä koko touhusta joka tapauksessa ja sinä aikana revitään kaikki, mitä seinästä irti lähtee. Et nyt gloves off. Ja nyt se kasakkamoodi käynti, nyt ruvetaan repimään. Nyt Fortumilla ei ole mitään, käsittääkseni vielä, Saksan valtio ei omista sitä 30%. Se piti tulla jostain yhtiökokouksessa myöhemmin tänä syksynä. Et nyt mennään vähän tämmöisessä välivaiheessa. Fortumilla on täyskontrolli Uniperiin. Nyt Fortum voi määrätä, että se Uniper myy ne osaset sille Fortumille, mitä se haluaa näiden lainojen vakuudeksi. Tehdä tämmöinen erillisdiili. Saksa saattaa jossain vaiheessa hermostua tästä ja viedä tämän oikeuteen, mutta mitä sitten? Taistellaan siellä oikeudessa tästä jutusta, mutta tehdään tämä nyt. Nyt viedään sen strategia maaliin, mitä piti tehdä, eikä ruveta nössöille tässä. No sitten kansallistaminen. Nyt se on saksalainen yhtiö tai Uniper. Muutetaan se suomalaiseksi yhtiöksi tai Eurooppa-yhtiöksi tai tehdään joku muu oikeudellinen juttu, että se kansallistaminen ei Saksan lain mukaan enää onnistu. Nyt joku nopea kikka vitonen tähän, millä tavalla tämä bulletti väistetään. No se on vähän vaikea bulletti väistää, mutta tässä on myöskin nyt ajalla on merkitystä, että kuka ehtii tekemään mitä, missä järjestyksessä ja miten nopeasti. Tässä nyt sotasuunnitelma tarvittaisiin nyt. Tässä on muutama viikko aikaa ennen kuin asiat on peruuttamattomasti pöksyissä. Ja nyt tässä pitäisi juosta ihan helvetisti ja oikeasti tulkita kaikkia sopimuksia, lakeja ja muita oman näkövinkkelinsä mukaisesti sillä tavalla, että sä maksimoit sitä todennäköisesti, että pystyt menestyksekkäästi puolustamaan tätä seuraavat 10 vuotta saksalaisessa tai miksei suomalaisessa oikeudenkäynnissä.
No sitten Saksan haastaminen johonkin EU-oikeuteen. Saksa on EU-maa, Suomi on EU-maa, ei EU:ssa tämmöisiä kansanlistamisia tehdä. Vaikka Saksalla olisi omasta mielestään jotkut perustelut, ne ei välttämättä kestäisi siellä. Että onko tämä tapa blokata tämä koko juttu? Että ei mennä, että se kansallistaminen, sitä Saksa ei pysty suorittamaan. No mä en usko, että siihen on se loppupeleissä, koska siis ainakin siltä osin, kun Uniperin tuotantolaitokset on Saksan maakamaralla, niin niitä on vähän vaikea repiä sieltä pois. Et siltä osin, niin jos Saksa laittaa, niin kuin se on laittanut koko ajan, niin kovaa vastaan, niin niille me ei nyt sitten välttämättä voida mitään, mutta on nyt Ruotsissa edes jotain vesivoimaloita ja muita, joissa meillä on osuuksia ja muita, ne olisi nyt oikeasti revittävä irti sieltä, siis kyllä. Ihan niin kuin per heti. No sitten, että vastataan samalla tavalla kuin silmä silmästä metodilla, että jos Saksasta vuodetaan asioita, mitkä on Fortumille ja Suomen valtiolle epäoikeudenmukaisia, niin vuodetaan kaikki nämä salaiset asiakirjat nettiin. Otetaan meidän parviäly mukaan siihen miettimään, että miten nämä oikeasti tämä tilanne käännetään. Vuodetaan kaikki, siis koko niin kuin due diligence-tyyppinen dataruumi niin kuin laitetaan niin kuin kaikkien nähtäväksi nettiin ja otetaan parviäly käyttöön ja kaikki potkii niitä dokumentteja siellä päivät pitkät. Siis totta kai yritysjärjestelyiden Suomen maailmanmestaritkin tutkimaan sitä, mitä tällä pitäisi tehdä ja sitten sitten kun ne uudet neuvottelut on käynnissä, niin live-feedi sieltä, että meiltä voidaan, niin kuin meidän neuvottelijat täällä parvessa voi laittaa sitten chattiin niitä argumentteja, mihin me vedotaan siellä. Siis nyt pitää oikeasti olla luova. Ei tästä ei niin kuin tällä normaalitaktiikalla. Normaalitaktiikkaa me kokeiltiin, suomalaista sinisilmäistä normaalitaktiikkaa me kokeiltiin kesällä. Se ei toimi. Nyt tarvitaan jotain uutta. Nyt se on niin kuin survival game. Se on ihan niin kuin, ei mistään muusta kyse. Kaikki peliin. Kaikki peliin, mitä löytyy. Sitten kun tämä homma on paketissa johonkin suuntaan, sitten on tämmöisen likapyykin pesun aika. Mitä sä sanot, että tämä oli pitkä saanka? Se alkaa sieltä niistä Fortumin Suomen ja Pohjoismaiden verkkojen myynnistä ja päättyy nyt tähän jonkinnäköiseen kansallistamiseen tai johonkin muuhun. Niin kuka joutuu tässä bussin alle? Siis tällähän on pakko löytyä tälle torspululle joku syyllinen. No, tässä on vähän tällainen prisoners dilemma, että jos kaikki osalliset, jotka tietää, mitä tässä oikeasti tapahtui, niin jos kaikki pitää suunsa kiinni, niin kaikki pääsee pälkähästä. Mutta jos joku näistä vuotaa, niin sitten kaikki joutuu liriin. Ja kysymys kuuluu, että luottaako nämä toisiinsa niin paljon, että se oma kantti kestää ja pitää, niin kuin sitten, oma kantti pitää suunsa kiinni niin kuin pitää. Ja jos näin on, niin kukaan ei joudu vastuuseen. Ja jos joku avaa suunsa, niin sitten kaikki saa, sitten tulee sellainen blame game ja sillä mennään sitten. Pitäisikö meidän antaa sellainen Rahapodin immuniteetti sille kaverille, joka kertoo meille? Rahapodin immuniteetti. Tämä ei ole nyt sitten mikään leikin asia. Rahapodin immuniteetti on vähän eri immuniteetti. Kyllä. Voidaan laittaa tällainen, tiedätkö, voice scrambleri tänne näin. Voit päästä tulla tänne viereen sohvalle istumaan, voice scrambleri päälle. Tule tänne, kerro miten tämä homma oikeasti meni ja näin. Oliko se niin, että tämä tieto tästä kaupasta vuodettiin, jotta tämä kauppa syntyi vähän niin kuin puolivahingossa, niin kuin hirveällä hosumisella. Oliko se niin, että se strategia riittyi siihen, että ostetaan se asiakaskunta itsellemme ja sitten niin kuin, moraalisella oikeutuksella ajetaan hiilikasat niin kuin alas ja myydään meidän puhdasta sähköä niin kuin Müncheniä myöten Saksaan. Oliko tämä nyt se iso pihvi? Ja missä kohtaa sitten kuka mokas mitenkin, mutta kun tosiaan ulkopuolisena kun tätä katsoo, se on ihan selvää, että me ei tiedetä kaikkia näitä asioita, mitä täällä taustalla on pyörinyt ja tapahtunut, mutta siltä kun miltä se näyttää nyt, niin on tämä niin kuin sellainen urpojen tapahtuminen ja päätösten niin kuin dominoketju, niin kuin alkaen Bloombergin, Fortum, Uniperin julkaisemisesta vuodelta 2017 lähtien.
Niin, tässä on monta näyttelijää. Että kuka näistä on se päänäyttelijä? Täällä on Vapaavuori Haavisto, Lundmark Baldauf, Sipilä Lintilä, Marin, jopa Rinne, Tytti. No, tytti oikeasti. Oikeasti. Miettikää nyt kun tämän keskustelunkin pohjalta, niin mitä chanceja jollain niin kuin, poliitikolla, joka ei ole ollut näissä tämän tyyppisissä piireissä ikinä, niin mitä chanceja sillä oli, niin kuin kun neuvonantajatkin on ollut noin huonoja, että ne on päästänyt hänet niin kuin jossain 5 hengen porukassa kahvittelemaan jonnekin Saksaan jonkun puhumaan omaa Süddeutschiä, niin ei mitään chanssiä Tytillä. Hänet on jo heitetty bussin alle. Se on niinku ihan selvä. Niin, että ketä muita joutuu hänen kanssaan? Ketkä muut joutuu sinne? No sitten esimerkiksi tämä toimitusjohtaja Rauramo. Hän oli ennen talousjohtaja siinä vaiheessa, kun tämä ensimmäinen Uniper-ostos tehtiin. Hän on ollut niinku monessa roolissa näytellyt tässä tarinassa. Ja sitten nykyinen Fortumin hallitus, että en mä tiedä. Kyllä se niin on, että se siis oikeasti niin hallitus on se, joka edustaa sitä lopullista päätösvaltaa yrityksessä. Tyypillisesti niin joku toimari ei päätä siitä, että hei ostetaan tuosta noin niin yhtä iso firma kuin mitä me ollaan, vaan kyllä se hallitus on sen siunannut. Eli sitten jos Rauramo on niin kuin puhunut puutaheinää hallitukselle ja se käy ilmi, että hän on tiennyt, että hän puhuu puutaheinää, niin sitä kautta periaatteessa Rauramolle voisi tulla jotain, mutta kyllä se, niin kun miettii sitä pecking orderia, niin kyllä se hallitus asettaa toimarin toteuttamaan niitä strategisia asioita, jotka hallitus on päättänyt. Kyllä se siellä hallituksessa kytee se jonkun nästeinen niin ja ihan sivuroolissa sitten tämä omistajaohjausosasto, että jonne tämä omistukset on parkkerattu, jonka pitäisi niin kuin päivittäistasolla katsoa, että mitä siellä tapahtuu, niin se on ollut kyllä niin tuuliajolle. Ja kun siis päästään taas siihen, että julkisen niin kuin vallan ei pitäisi omistaa yksittäisiä yrityksiä, koska tässä syntyy tällaisia sotkuja, kun näitä sotkuja syntyy. Hei, mä ajateltiin lopuksi käydä vielä, että kun nyt on 2 jaksoa, tämä 294 ja 297 käyty tästä eri vaiheista aikaisemminkin keskustelua, ollut vieraitakin täällä, niin mitä kuulijat itse ajattelee tästä saagasta, niin käydään muutama tänne quote. Ari J. kertoo, että järkyttävän hyvä jakso. Kuuntelenpa sen uudelleen ihan pelkästä nautinnosta. Milloin tuo omistajaohjaus ottaisi jotain kontolleen ja kävisi edes joltain taloudellisia perusopintoja juridiikan lisäksi. No, onneksi meillä on nyt Tytti, joten ei mitään hätää. No J. Rastas kertoo, että hyvää analyysiä, hyvin valotettu Jupakan taustoja auttoi kovasti ymmärtämään, mistä koko jutussa on kyse, kun ei ollut aikaa paneutua aiheeseen. No, tämähän se nyt, että eihän normaali suomalaisen nyt ole aikaa ja kiinnostusta paneutua tähän, niin sen takia me paneudutaan teidän puolesta. Juuri näin. Ja mun mielestä ehkä tämä Jonnen kommenttiin kulminoituu tämä koko saaga tällä hetkellä. Jonne sanoi näin, että suomalaisten kansallisomaisuuden eli sähköverkkojen myynnistä saadut miljardit ja paljon enemmänkin käytettiin loppujen lopuksi saksalaisten kaasunkäyttäjien hintatukeen. Juuri näin. Eli jos ei mitään muuta tästä Uniperistä muista, mihin ne miljardit menee, niin Jonne tiivisti sen ihan niin kuin timanttisesti tähän yhteen laineriin. Joo, ja tässä on niin kuin Jonnen tästä pointista tuli just mieleen sekin, että Saksan valtiollahan on koko ajan ollut käsissään se mahdollisuus, että antaa Uniperin nostaa niitä hintoja ja nostaa ne markkinahinnan tasolle. Ja näin ollen, niin tässä on myöskin se, että kun ei anna nostaa, niin käytännössä Saksan valtio voi ajaa Fortumia ja Suomen valtion niin kuin ihan polvilleen, ottaa se koko höskä itselleen kansallistamalla sen tai ihan millä tavalla tahansa, tai sitten maksua vastaan ottaa sen vastaan, koska kun se niin kuin edelleenkin häviää sen 140 miljoonaa päivässä, niin näin. Ja sitten kun se on saanut sen firman haltuunsa, niin säätää se laki, että hei, Uniper saa velottaa loppuasiakkaalta markkinaehtoista hintaa. Ja siis kas kummaa yliyön, niin siitä bisneksestä tulikin kannattava. No Rodde R. kommentoi, että Uniper-sopimus on ihan yhtä hyvä kuin Marinin neuvottelu EUn tukipaketti, jossa Suomi maksoi 6 miljardia ja sai takaisin tästä summasta alle 2 miljardia. Tämä oli Marinin mukaan hyvä diili. En tosiaan ole yllättynyt, kun tiedän SDPn talousosaamisen tason, joka on surkea. Katastrofihallitus, ei voi muuta sanoa.
No, Kyllä tämä vähän tämmöinen poliittinen juttu on tämä. Kaikki, mitä tässä on tapahtunut, eikä Suomen kansa halua nyt joka vuosi kuulla tämmöistä uutta miljardien rahareikää, mikä tullaan tuolta Euroopasta tänään mutta siis tuomaan. mietin nyt, että EUn tukipaketti oli siis 6 miljardia, josta me saatiin edes 1/3 takaisin. Siis tämähän on niinku, tämä Fortum Uniper-diiliin nähdä, niin se on oikeasti helvetin hyvä diili, koska tässä Fortum Uniper-keississä niin me maksettiin 15 ja me saadaan ehkä hyvässä lykyssä miljardi takaisin. Mutta jos vaihtoehto, että ei yhtään tämmöisiä diilejä tai siis paketteja. Tällä menolla. Niin. Mutta jos on vaihtoehto, että ei yhtään tämmöisiä diilejä tai paketteja, niin pidetään se, koska jokainen paketti, mikä se tulee, niin se on miinusmerkkinen. Kyllä. Sitten Soul Girl kertoo, että kiitos hyvästä kokonaisuudesta. Kaikki osiot mielenkiintoisia, mutta Sami Miettinen oli analyysissaan mielenkiintoisin. Kiinnostava oli juuri tuo neuvottelun analyysi ja erityisesti ihmetyttää, kuinka kehno miehitys ja valmistautuminen oli. Myös neuvotteluvoima jäi kokonaan hinnoittelematta tuossa neuvottelussa. Se voi olla, että siinä olisi jotain asiantuntijaa mukaan, niin se olisi miljardi per asiantuntija, mikä se hyöty olisi ollut silloin kesällä. No siis jotain sellaista, sitä luokkaa. No Trauman sanoi, että Espanjaan. Itse ainakin hilpasen täältä välittömästi, kun tilanne sen mahdollistaa. Hallitus ryssi totaalisesti Uniper-neuvottelut. Satanaa tunarit. Siis tunarit. Niin, tämä tiivistää tietysti kansan syvien rivien tuntemukset tästä. Joo. No pari vielä. Anna S. kertoo, että olen samaa mieltä tuosta, että olisi pitänyt vaan lähteä siitä, että menköön Uniper konkurssiin, ei kiinnosta meitä. Itse olisin sanonut, että tämä päivä aikaa sopia ja sen jälkeen myymme osakkeita, jos saamme hyvän hinnan tai ajamme konkurssiin. Tämä olisi pitänyt kertoa suomalaisille etukäteen, että päätavoite on se, että Fortum tai Suomen valtio ei tähän laita enää yhtään rahaa missään muodossa ja siltä pohjalta neuvotellaan kävi miten kävi yksinkertaisen laskutoimitusten siivittämänä ja lähteä siitä. Ulkoisista syistä oltaisiin voitu kiikuttaa ne tänne ja kielikin olisi voinut olla englanti. En silti näe, että delegaation koko olisi ollut merkittävä. Ne samat yksinkertaiset laskutoimitukset olisi voinut näyttää saksalaisille ja selittää vaikka suomeksi ja sanoa, että tässä ei ole meidän kannalta paljon miettimistä. Joko te pelastatte tai sitten me teemme mitä teemme ja meille konkurssi on tässä tilanteessa ok. Eli vetää ihan niin kuin päätyyn asti. Tässä on se pointti just, että ennen tätä Rolls-Royce-neuvottelun lopputulosta kesällä, niin joka toivon mukaan ne nyt sitten voidaan vielä riitauttaa, mutta joka tapauksessa niin meillä oli kaikki valtikortit vielä olemassa ja niitä olisi kannattanut pitää ja miksi mennään pienellä delegaatiolla Saksaan ja miksei tuoda se iso delegaatio sinne Lappiin. Että kaikki tällaisilla pienillä neuvotteluteknisillä twiikkauksilla. Miljardi sieltä, puoli miljardia täältä. Joo, mutta kyllähän sä vedät mattaa sen vastapuolen neuvottelijaporukalta, kun sä niin kuin monella eri tapaa, mutta just tämä, ei mennä siihen enää, tästä on todettu monen kertaan. No Tapio S. sanoi, että Uniper-keissin perkas oli todella hyvä. Sääliksi käymättä suomalaisia veronmaksajia. Sitten nimimerkki Fart Ass kertoo, että tapahtuuko se suuri virhe siinä, kun Fortum aikanaan osti Uniperia. Olisi kiinnostava tietää, miten realistisilla perusteella tämä yrityskauppa tehtiin. Totta Mooses, jos tästä on jotain syväkurkkumateriaalia, niin voi laittaa meille rahapodiin, niin kyllä mekin ollaan kiinnostuneita. Kyllä, ja ne syväkurkkuilijat, jotka on sitä mieltä, että me ollaan urpoja ja me ei mitään mistään tästä tiedetään, niin eihän me tiedetäkään, ja sen takia just me tarvitaan sua nyt kertomaan meille, miten tämä menee. Jos sä oot sitä mieltä, että se ei meille kuulu, niin kuules nyt, sori vaan, suomalaiset maksaa tästä aivan helvetisti suomeksi sanottuna. Että sinä ja minäkin, Miikka, maksetaan tästä useita tuhansia euroja tämän kuprun posauttamisesta, että siinä mielessä nyt vaan sitten nämä asiankeskeiset tyypit, jotka oikeasti tietää tästä asiasta jotain, niin lakki nöyrästi kouraan ja tänne näin ja rahapodin laukomaan ne totuudet auki ja kertomaan, miten tässä oikeasti meni. Niin, me avataan mikkiä, te saatte kertoa, miten se oikeasti meni. Joo. Tässä vika. Tuomas kertoo, että voisiko kuitenkin olla niin, että Uniperin konkurssin ajaminen on kuitenkin se voimafantasia, jota ei missään nimessä oltaisi voitu tehdä. Saksa on Suomelle nyt ja tulevaisuudessa todella iso kauppakumppani, jolloin Suomen neuvottelukunnan oli yksinkertaisesti pakko hyväksyä huonokin diili. Jos suomalaiset olisivat Uniper-diilillä ajaneet Saksan vielä suurempaan sisäpoliittiseen kriisiin, ei goodwillia varmasti olisi ollut jäljellä. Ehkä tämä oli neuvotteluiden oikea perälauta. Mun mielestä se tiivistää sen siihen, että voi olla, että toi Fortumin toimitusjohtaja Rauramo ja hallitus, ne kihisee raivosta. Voi olla, että ne olisi halunnut
uhata konkurssille, viedä se Uniperi-konkurssiin, tehdä näitä voimaharjoituksia siellä. Mitä me nyt täällä lauotaan niin kuin jälkiviisana. Mutta Suomen valtio kielsi sen, koska Saksa on EU:ssa tärkeä kumppani ja siitä olisi voinut tulla vaan helvetinmoista sisäpoliittista härdeliä vähän joka puolelle ja EU:ssa nämä hyvät jatkouran paikat on sitten vaarantu senkin takia. Kaikki on mahdollista. Mutta nyt te tiedätte kaikki, mitä tapahtuu, jos Uniper kansallistetaan. Ensi jakso, se on juhlajakso, numero 300. Sitä varten me lennätetään tänne meidän studioon vieras suoraan rahoitusmarkkinoiden ytimestä, isosta omenasta, New York Citystä, Fifth Avenuen kulmasta. Tuntee Nasdaqit, tuntee Nyse, tuntee pulssimittari, mitä siellä tapahtuu. Ja saada leijonan suusta tietoa, missä maa makaa. Mikä on nytten tuntemukset siellä? Ollaanko menossa ylös vai alaspäin? Pelastuuko Eurooppa jenkkiläin voimin vai onko sielläkin hapet vähän happamia? Eli nyt ei muuta kuin kauppaa hakemaan popcornia ensi viikon juhlajaksoa odotellessa. Silloin saadaan yllätysvieras sieltä. Jes, näillä mennään. Noniin. Moi moi. Moi moi.